Tervetuloa kuuntelemaan tai katselemaan Miehen mieli -podcastia. Ja kiitoksia kaikille kommentoijille, kaikille, ketä olette laittanut viestiä mulle somessa eri rööreissä. Ja arvostan niitä todella paljon. Ja mä teen ton kysymys-vastausvideon näissä joku päivä. Mä en ole kerennyt sinne YouTubeen vastaamaan ihan superisti, mutta mä vastaan niihin kaikkiin yhteen yhdellä pitkällä videolla tässä vähän myöhemmin. Ja sitten mä kävin katsoa mun YouTube-seuraajia, niin 70% edelleen kuulijoista ei ole tilannut tätä kanavaa. Käykää tilaamassa se kanava, koska se auttaa mua kaikkein eniten, koska sitten kanava kasvaa, saa mielenkiintoisempia vieraita, mielenkiintoisempia keskusteluja, niin klikatkaa tuosta jostain tilaus, missä se nyt onkaan, päälle. Ja kiitoksia muutamalle sponsorille, Puhdas Plussa ja Paleokauppa, ja Paleokaupasta sai -10% koodilla Miehen mieli. Ja viimeisenä, jos haluatte tukea podcastia, niin tuolla voit tulla Patreon-tilaajaksi tai katsoa mun verkkokurssia tai sitten tulla mun perhekonstellaatiokursseille. Ne kaikki auttaa podcastin eteenpäin viemisessä. Jes, ja sitten mennään päivän jaksoon. Ja mulla on tänään vieraana Kasasen Tuomo. Ja Tuomo on tuolta somessa ehkä tunnettu enemmän nimellä Veli K. Ja hän on tosiaan radiojuontaja, podcastaaja, kirjailija nykyään ja tämmöinen yleinen somevaikuttaja. Tuomo, tervetuloa Miehen mieli -podcastiin. Lämmin kiitos kutsusta, Viljami. Ilo olla. Oikein hyvää huomenta. Ja Tuomo päätyi mun podcastiin pelkästään somealgoritmien takia. Ja mä jossain kohtaa olin Instagramissa varmaan 1-2 sitten ja sitten mulla alkoi tommosen vähän semmoisen karvasen, tumman ukkelin juttuja pomppia mun Instagram-reelseihin, ja mä kattelin, että mikäs mies tää nyt onkaan tää, ja sitten laitoin seurantaa, ja mä kattelin, että hei, siellä onkin aika mielenkiintoista juttuja, siellä oli tämmöisestä podcastista oli pätkiä, mä ajattelin, että täällä on mielenkiintoisia keskusteluja, sitten mä laitoin vähän, tai rupesin selvittämään, että mikä tää kaveri on, ja sitten mä huomasin, että hän on tullut uusi kirja just ulos, Miehen mitta, kuinka vapaudun trauman kahleista. Ja siinä kohtaa mä olin sillä että no hei, tämähän menee just siihen kenttään, mitä mä oon tässä pyöritellyt monet vuodet. Ja laitoin Tuomolle viestiä, että hei, tutko podiin? Ja hän innostui siitä heti. Ja me aloitetaan podi niin, että jos joku ei tiedä sua, niin Tuomo, niin voiko sä kertoa vähän, että mikä sä oot miehiäs? Joo, no mä oon miehiäni yleisesti ottaen tällä hetkellä omasta mielestäni oikein tavallinen suomalainen Hollolan metsissä asuva talon isäntä, joka tekee mediatyötä työkseen. Alun perin Pohjois-Savosta, Varkauden piskuisesta tehdaskaupungista lähtenyt sitten, siellä kasvanut ja sitten 19-vuotiaana armeijaan Kontiolahteen ja sieltä sitten 5 vuotta Joensuussa ja sitten Lahteen meillä 10 vuotta sitten. Ja, mä oon tämmöinen savolaislahtelainen hybridiukkeli, joka jotenkin jota kiinnostaa miehuus ja etenkin omalta osaltani, että mistä mä oon tullut ja miksi mä oon just tämmöinen, mikä mä oon nykyään ja mikä siihen on vaikuttanut. Ja sitten se on ruvennut myös kiinnostaa sitten laajemmin muidenkin osalta. Ja kotoa löytyy vaimo tuossa olohuoneessa sohvalla on, että just mahutaan tähän omakotitaloon kahdestaan. Tämmönen ukkeli. Se on mutta aika hyvä kysymys, mitä sä oot miehiä. Ei ole nimittäin ihan hetken kysynyt, että siitä tulee mieleen, että pitääkö elämänkerta kertoa vai muuten. Mielestäni suht iloluontoinen kaveri, joka on kiinnostunut paljon erilaisista asioista. Välillä vähän liikaakin niin, että itse meinaa aina olla joka suuntaan sytkivässä vähän liikaakin. Tämmönen mä oon mielestäni miehieni. Tavallinen suomalainen 36-vuotias mies, joka on käynyt omasta mielestä aika pomppusenkin polun läpi tähän vaiheessa elämään. Mä kysyn kysymystä ehkä sen takia osaksi myöskin, että se on vähän semmoinen niinku hankala kysymys, että se laittaa vähän niinku taaksepäin, että mikäs mä nyt olinkaan miehiä, niin, ja sitten siinä on vielä myöskin semmoinen pieni semmoinen maskuliininen haaste, että se ei ole semmoinen, että kerrotko, mitä teet työksesi, vaan mikä sä oot niin kuin miehiä, että se vähän niin kuin pureutuu syvemmälle. Ja mun mielestä se on,
sen takia mä vielä halusin sulta kysyä, kun sulla on just toi kirjankin nimi on Miehen mitta. Ja se, nämä on tämmöisiä niin kuin tosi termejä, mitä me ei välttämättä tule mietitty, että mistä tässä nyt oikein kysymys. Mutta ennen kuin mennään siihen kirjaan ja ennen kuin mennään enemmän syvemmälle tähän teemaan, niin voisitko sä kertoa vielä semmoisen yleiskatsauksen, että mitä kaikkea sä teet, kun sulla on tosi paljon erilaisia juttuja, niin mitkä on semmoisia tällä hetkellä sun niin kuin areenoita? Joo, no yksi pääareena on tietysti oma sosiaalinen media, kanavat Instagram, TikTok, Facebook, @veli.k löytyy sieltä, ja Facebookissa on sitten Veli.k kautta siellä, niin Silmin on sivun nimi, ne on nyt 3 pääkanavaa, eli sinne sisällön tuotto, aiheesta, tästä miehuusaiheesta ja välillä sitten vähän kepeämpää, mutta että kuitenkin sisällöntuotanto someen, se on yksi työn osio. Sitten toinen päälinja, radiojuonto, täällä juonnan iltapäiväohjelmaa Lahdessa radiovoimassa, jossa on kuuluvuusalueen Päijät-Hämeen ja Kanta-Hämeen. Ja sitten miesten vuoro puhua podcast Suplassa on yksi pääareenoista, jossa on nyt 2. kausi menossa para-aikaa, ja siinä julkisuudesta tutut miehet sitten tulevat penkkiini, vieraspenkkiini, ja sitten pyritään keskustelemaan heidän elämästä nimenomaan niin, että keskiössä on se, mitä he ovat tunteneet, eikä niinkään mitä kaikki on tullut tehtyä. Tai vaan totta kai sitä jonkin verran käydä läpi, mitä on tullut tehtyä, mutta etenkin, että miltä se on tuntunut. Ja mennään pintaa syvemmälle ja yritän heistä, en repiä, vaan keskustella semmoista syvempää niin kuin fiilistä, mitä ei ole he ikinä ennen kertoneet missä julkisesti. Ja se on ollut kiva, että on saanut palautetta, että moni on sanonut, että on ollut vähän yksi terapeuttinen sessio, tämä oma podijakso. Ja joo, siinä on nyt tällä hetkellä, missä niin kuin, ne on ne pääkanavat, ja sitten toki tämä kirja, nyt sitten, mikä ilmestyi elokuun alussa, niin sitä nyt se oli sitten, koska no, en mä tiedä, en ole aktiivisesti siinä areenassa, mutta se on kuitenkin julki ja sitä nyt numeroista näkyy, että sitä kuunnellaan jatkuvasti. Niin olen kyllä Helsingin kirjamessuilla tämän kuun lopussa sitten torstaina kyllä kertomassa lisää kirjailija Moona Laakson kanssa kirjasta. Tervetuloa vaan kuuntelemaan, jos ketään kiinnostaa. Siinäpä varmaan nämä pääväylät ja loppuun muista härpäkkeistä, mitä tällä alalla on, niin en jaksa niitä ruveta erittelemään. Milloin mitäkin. Missä tuntuu, että on merkitystä olla mukana, niin ole. Ja sitten sulla oli siellä Facebookissa isompi miesten kanava. Todella, joo, yksi tärkein, hyvä. Miesten huone todellakin, Facebookin miesten huone ryhmä. Reilu 20 000 miestä samassa läjässä, sen ylläpitäjä olen 1/4 perustajasta. Ja se on Suomen suurin interaktiivinen mieskeskittymä verkossa. Ja olemme siitä hyvin ylpeitä, koska siellä käydään erittäin hyvää ja syvää keskustelua joka päivä. On todella paljon. Eli tosi aktiivinen miesyhteisö. Niin tästä olen hyvin iloinen, että ollaan saatu rakennettua. Muistatko sä, tai pystytkö sä peruuttamaan sun elämässä semmoiseen paikkaan, että miksi mistä tämä miesteema tuli sulle niin kuin vaikuttavaksi? Miksi se miesteema juuri? Joo, se menee 2017 vuoteen omaan burnout-aikaan. Mä olin vetänyt itteni liikunta-alalla ollut töissä PT-nä, ryhmäliikuntaohjaajana sekä yksilöohjaajana. Olen siis fysioterapeutti aikaiselta ammatiltani. Tai onhan se edelleenkin, mutta on vähän ruosteessa, kun en ole tehnyt sitä työtä enää aikoihin. Niin olin siis liikunta-alalla ollut töissä vuosia PT-nä ja hyvin vilkasta, vauhtikaista elämää. 10-tuntisia työpäiviä, jotka ohjat asiakkaita salilla. Sitten treenaat itse 6-7 kertaa viikossa. Unohtamatta viikonlopun sitten radalla käyntiä, eli lepoa ei tule ikinä. Ja sitä ajattelin silloin 25-26-vuotiaana, että kyllähän tätä tämä menee, kun ei vielä suurempia oireita keho antanut. Vaikka mulle kyllä sanottiin vierestä, että aika hurja on miehen tahti. Ja no kyllä siinä sitten lopulta niin kävi, että nurin mentiin. Tuli ihan täysi uupuminen sohvan pohjalle.
pois työelämästä vuodeksi ja aivan siis levyksi, voisiko sanoa. Ja mieli myös, mielentila ja kaikki, niin meni tosi matalalla ja nurin. Identiteettikriisi suorastaan, että mitäs nyt sitten? Keho rapistu omasta mielestä, kun ei saanut treenata, oli ihan lääkärin kieltoa, kun oli ylirasitustilakin päällä ja kaikkea. Niin se lähti siitä, että mä alhoissani, syvimmissä alhoissani rupesin kirjoittamaan tekstejä, eikä ihan Wordiin vaan oman elämäni muistoja. Muistan vielä ensimmäisen tekstin nimi oli Väläyksiä. Kirjoitin muisto, mitä mä muistan tiettyjä väläyksiä ehkä, mitkä on muokannut niin kuin muistoja. Sekä hyviä että huonoja eri aikakausilta. Ja no sit siinä pari kuukautta niitä olin siinä sitten ähkinyt ja uskaltaisin näyttää vaimolle sitten, että no tämmösiä on kirjoittanut ja näin. Ja hän tuumasi, että hittolainen, että sähän osaat, nämähän olisi tosi hyviä tekstejä, että sähän osaat kirjoittaa. Ja kuten kannattaa, niin vaimon sanaa kannattaa kuunnella ja uskoa, että jos hän sanoo, että hän osaat kirjoittaa, niin sit sä osaat. Niin rohkenin sitten parin kuukauden ähkimisen jälkeen perustaa blogin sielunisilmin.fi, mikä on edelleen voimassa, tai siellä siis online. En ole sitä, blogit on vähän ehkä nyt pikkusen omalta osalta, ei yksinkertaisesti aika riitä enää blokkaamiseen, mutta siellä on kaikki niin kuin vielä, mitä on tullut kirjoitettua aikanaan, niin ne on siellä vielä. Ja niitä Googlen kautta luetaan aika paljon. No, anyway. Sitten lähdin kirjoittaa semmoista purkamaan vaan omaa siinä hetkessä masentuneen, ahdistuneen ja uupuneen miehen mielen syövereitä, miltä se tuntuu, koska mä en löytänyt mitään vertaistukea, mä en löytänyt, voisiko sanoa, miesten tekemiä blogeja tai mitään, kun mä etsin, että niin kuin vertaistukea tämmöiseen tilanteeseen, kun on masennusta ja on ahdistusta ja uupumusta, että miltä se tuntuu. Ja miten joku on sitä myös päässyt eteenpäin. Mä en löytänyt miesten tekemänä oikein mitään, niin mua turhautti. Rupesin tekemään sitten itse. Kirjoitin 1,5 vuotta pelkällä nimimerkillä ja semmoisella varjokuvalla, että ei ollut omat kasvotkaan, tarinat edellä. Ja tokihan siinä sitten se lähti vaikka ehkä semmoisella sairaskertomustyylisellä otteella alkuun, että uupumuskulmalla, mutta sitten se aika lailla nopeasti lähti se kulma myös leviämään siihen. Koska rupesin etsimään syitä, ja mä aloitin myös psykoterapian silloin, että miksi mä ajoin itteni näin loppuun. Ja siinä rupesi sitten tulemaan ne kaikki omaan miehuuteen liittyvät, suorittamiseen liittyvät, miten mä luon arvoa itselleni. Että se on okei näköjään, että selvästi tämmöisen kovan suorittamisen kautta tai tiettyjen asioiden kautta tai tietynlaisen kehon kautta, minkälainen, miltä pitää näyttää, että mä tunnen miehenä itseni arvokkaaksi. Ja sitten se lähti se kelaa sitä niin kuin pyörimään ja aiheet laajenemaan. Sitten se jäi niin kuin siinä mielessä, että sen aiheen parissa paljon tässä sitten edelleen pyörin ja tutkin itseäni ja muita aika paljon epävirallisesti, siis tutkin, en ole tutkija, mutta havainnoin. Ja sitten paljon sitten tuli niin kuin parisuhdeasiat myös mukaan siinä blogissa myös sitten, kun pitkä parisuhde edelleen, kohta 16 vuotta, niin että miten miehus siinä sitten ja mitä siinä sitten on kaikkea. Ja se vasta onkin semmoinen kenttä, että sieltä sitten löytyykin. Näin se lähti ja päädyin. Se on jännä, että se on samaa aikaa, missä on semmoinen tietynlainen globaali ilmiö tämmöisessä miesteemassa, niin kuin tosi monessa maassa. Mä aika paljon aikanaan ja varmaan vieläkin liikaa niin roikkunut tuolla kaiken näköisillä palstoilla ja mulla on kanssa tämä miesteema ollut tosi aktiivinen. No, ehkä se on just sieltä 2016-2017. Silloin tapahtui semmoinen mulle oma herääminen, kun me sain ensimmäisen lapsen tai vähän ennen sitä, kun kuulin, että mä tuun olemaan isä pojalle. Niin se oli semmoinen, niin kuin se, että mun täytyy näyttää sille miehen mallia ja sitten siitä heräsi semmoinen pienlainen kriisi. Niin se on jännä, että mä oon kuullut monesta paikkaa, että se on samaa aikoihin. Aika monella on ollut niin kuin samantyyppisiä ja sitten tuolla Amerikoissa ja muualla niin, ja sitten Jordan Peterson tuli just 2016 ja tietynlainen semmoinen miesten liike niin kuin heräsi ympäri maailmaa. Että siinä on joku siinä ajassa on ollut ja mun mielestä just toi, mitä sä sanoit siitä, että ei ollut
ei ollut miesten käymää keskustelua, ei ollut miehiä, jotka puhui tunteistaan tai jako niistä. Että se oli semmoinen niin kuin tyhjiö, että sitä tyhjiä säkin lähdit sitten täyttämään. Kyllä, kyllä. Ja mulle itse asiassa tuli mieleen just Jenkeistä ja mitä sieltä, niin just 2017 katsoin, se oli mulle yksi todella käänteentekevä dokkari Netflixistä, Tony Robbinsin toi I Am Not Your Guru, joka on siis, ja sitten hänen opissaan on ollut paljonkin sitten, se on ollut joskus niin kuin vuodenkin semmoisessa koulutusohjelmassa, koska mä niin kuin jotenkin hänen siihen, ja hänkin lähti niin kuin just ilmi tuomaan tiettyjä niin kuin semmoista maskuliinia, ja niin kuin, no, ne on näitä asioita silleen, että mä niin kuin, silleen, että kaksimetrinen Batmanilta kuulostava köriläs, kun kertoo, se on niin kuin näin ja näin, mutta sitten samalla osaa yhtäkkiä muuntua tosi pehmeäksi silleen, että se, niin kuin sulla valuu vaan kyyneleet, niin teki suuren vaikutuksen ja niin kuin oivalluksia, niin se oli niin kuin mulle semmoinen myös, että haluan lähteä niin kuin tutkimaan lisää. Ja mä olin ehkä itse, mä olin elänyt jonkinlaisessa kuplassa, että mä en ollut niin kuin havahtunut vielä 2016-2017 juurikaan niin kuin vielä semmoisen murrokseen. Mä olin niin jotenkin siinä oman pikkuarjen kuplassa, niin että mä en ollut havahtunut oikein mihinkään. No mutta yksi dokka, sitten kun uupunut näistä katsotaan esimerkiksi Tony Robbinsin dokkaria Netflixistä, niin, sen, niin kuin, se oli myös yksi semmoinen ison kipinä, niin kuin, tai jonkun semmoisen oivalluksen, että hitto, että nyt on niin kuin, tässä on niin paljon taustalla kaikkea, mitä mä en ole vielä tajunnut ja ymmärtänytkään, jotka vaikuttaa minuun koko ajan, että nyt pitää lähteä selvittämään. Ja tota, joo, ja edelleen, sehän on elämänmittainen retki. Onneksi, että se ei lopu yhtäkkiä, vaan nyt on tosi selvää kaikkia. Ja toi isyys, joo, sitä mähän olen vielä kokenut. Katsotaan, minkälainen kriisi siitä sitten jahka joskus, jos koen, niin minkälainen kriisi se on mulla edessä sitten. Voisi mennä noihin kriiseihin, koska se tuntuu olevan lähes jokaisella munkin podcast-vieraajalla semmoinen teema, että tarvii olla joku kriisi ennen kuin lähtee joku syvempi kasvu liikkeelle. Ja sä tuossa kirjassa aika hienosti jaat sitä sun omaa kriisiäsi. Ja jos ei nyt mennä, ei tarvitse koko aihetta kertoa, mutta voiko sä kertoa vähän meidän kuulijoille, että mistä on kysymys? Sä päädyit johonkin kriisiin. Mistä se lähti liikkeelle? Muuten sä olit ylikunnossa, mutta siinä oli joku tämmöinen psyykkinen, henkinen ulottuvuus myöskin. Joo, kyllä se oli se 2017-2016 niin kuin jo pikkuhiljaa rakentuva kokonaisvaltainen uupumus. Ja se oli myös henkinen kriisi siinä mielessä, että kun oli elänyt siinä teräsmies illuusiossa, että kyllähän minä kykenen ja jaksan, että kyllä ne muut ympäriltä burnouttaa ja tippuu. Mutta eihän minun vaikuta niinku mikään. Että mä huilaan pari päivää tai päivä ja sitten taas niinku kroppa tottelee, mieli tottelee. Ja kun oli tottunut siihen, ja se on ollut hyvin semmoinen, niin kuin nyt kun miettii, niin onpas ollut melkoinen niin kyllä pitkään, ihmeen pitkään on kyllä totellutkin. Oli tottunut siihen, että keho ja mieli tietyllä tavalla, tai keho varsinkin, että se tekee just tottelee silloin, milloin mä haluan, miten mä haluan, niin se, että ilman, että mun tarvii oikeastaan pitää huolta siitä, että kunhan mä vaan käytän sitä, kulutan ja sitten annan sille ihan minimaalisen levon ja sitten taas mennään. Eli en ehkä arvostanut myöskään kehoani niin kuin millään tasolla. Tota, mutta joo, kyllä sitten kun tämä illuusio romahdutettiin elämän toimesta, että sitten ei toiminutkaan ja ootin vaan, että no, jos mä lepään vaikka 5 päivää, niin kyllä sitten taas kaikki on niin kuin ennallaan, kaikki on niin kuin ennenkin ja ei ollutkaan. Ei vaan lähtenyt ja kyllähän siinä sitten tulisi mennä niin kuin rupesi henkisesti voimaan tosi huonosti, kun epätoivo. Ja sitten ei tiennyt, mitä tässä tapahtuu, ei ollut ymmärrystä, miksi minä en niin kuin, miksi mun ajatus ei kulje, miksi ylämäki, mitä mä ennen poliin niin kuin vauhdikkaasti, niin nyt musta tuntuu tää taluttaa tää pyörä ja samalla esittää tai yrittää olla siihen ympäristöön, missä oli aina ollut. Luontaisesti mä oon vähän semmoinen viihdyttäjä ja energinen naurattaja kaveri, joka niin kuin pitää sitä spirittiä yllä työympäristössä tai muissa ympäristössä, niin sitten
se oli tosi vaikeaa jo, kun oli itse huonovointinen. Niin siinä oli koko ajan niin ristiriita ja ristiriidan perää ja pelko siitä, mitä minulle tapahtuu, minä en ymmärrä. Ja sitten, että mulla tekisi oikeasti vaan mieli maata kotona yksinä eikä nähdä ketään, että miksi näin. Ja, ja sitten keho jotenkin, että mä ei toimi, muuttuu. Vähän niin kuin tulee semmoista rapistuu, niin semmoinen niin kuin identiteetti rupesi murtumaan ja ehkä rupesi huomaamaan, että minkä varaan sitä on rakentanutkin. Ja se oli aika lailla, kaikki liittyy jotenkin ulkoa tuleviin asioihin tai ulkomuotoon tai muuhun, että semmoista sisäsyntystä identiteettiä ei ollut oikeastaan ollenkaan, nyt kun sitten myöhemmin on. Niin ja totta kai, sitten mulla oli vielä siis kaiken päälle, mulla oli testosteronikorvaushoitokokeilu, koska ne oli ollut huonot arvot jo pitkään. Siinäkin oli hyvässä kunnossa oleva nuori urheileva mies ja testot on ihan surkealla tasolla. Ja, kokeiltiin korvaushoitoa. Se ei sitten oikein mulla kudannut. Ehkä mä en malttanut ottaa, antaa sille aikaa tarpeen, kun musta on ehkä antaa pidempi aika sille. No sitten jätettiin kesken ja sitten kun mulla vähän se teetti pieniä rytmihäiriöitä sydämeen. Sitäkin olisi voinut taas annostitrauksella vaikuttaa, mutta mä oon ollut vähän malttamaton. Mä en ole malttanut niin antaa aikaa asioille. Kokeillaan rauhassa. Okei, ei toimi. Kokeillaan vähän eri annoksella näin. No sekin lopetettiin kuin seinään. Ja sitten no mitä voit uskoa, että kun mies joka on valmiiksi uupunut, niin siltä sitten yhtäkkiä testosteroni häviää kehosta kokonaan. Noin 3 kuukaudeksi ennen kuin oma tuotanto alkaa takaisin, niin kyllä siinä oli niin sekaisin keho ja mieli ja kaikki, että se oli 2017 kevättä, että ei herranen aika. Se oli niin kriisi sitten mulla, niin kuin mä kirjassa kerroin, että rupesi herää jo itsetuhoisia ajatuksia, että niin kuin, ihan joku muu olisi vallannut mun mielen jo siinä vaiheessa, että mä en enää tunnistanut sitä omaksi. Niin se oli hyvin pelottavaa. Että kyllä siinä oltiin niin kriisin ytimessä Suomessa. Ja oliko se myös samoihin aikoihin, kun sä tulit, tai sä aloitit psykoterapiaa ja tulit tietoiseksi, että sulla oli lapsuuden kokemuksia, sanotaan, että systeemissä vielä, mitä sä et ollut käsittellyt, näitä maailman tulee traumoja. Joo. Mä olin aloittanut itse asiassa jo terapiaan noin 1,5 vuotta ennen tätä kriisiä, mutta me terapiassa ehkä siirryttiin siinä vaiheessa just näihin aikoihin vielä. Se oli niin kuin traumaterapia oikeastaan nimikkeellä. Ja siirryttiin enemmän näihin just sitten lapsuuden traumakokemuksiin. Ja se on monesti se raju vaihe, rankka vaihe siinä prosessissa. Niin ne vähän niin kuin iski päähän sitten yhtä aikaa. Että on kokenut väkivaltaa kodissaan ja tämmöistä. Ja myös on sitten elänyt kulttuurissa semmoisessa katujätkikulttuurissa, on tehnyt myös paljon väkivaltaa. Ja että se on aina ollut läsnä omassa elämässä silloin nuorena se kulttuuri ja myös ihan käytännön tasolla. Niin, että mitä se on sitten tehnyt? Että se pelko, että on elänyt koko niin kuin jotenkin ison osan elämästä niin siihen asti niin, ja nuorena niin kuin pelon sanelemana, niin kyllä se oli niin kuin todella jotenkin kanssa, että iski tuonne tajuntaan ja kyllä se vei mielen kyllä matalaksi kyllä aluksi. Jotenkin eli uudelleen kaiken, huusin kuulemma öisin viikkotolkulla aina, kun mitä nyt unen päästä kiinni sai, niin huusin unissani ja muuta, että kyllä siinä oli niin kuin kova prosessointi kyllä käynnissä. Jokuhan on sitä kutsunut tämmöisellä termillä kuin sielun pimeä yö. Meidän täytyy laskeutua semmoisen mutakerroksen läpi ensiksi, ennen kuin sieltä jotain valoa tulee. Se oli just, mä itsekin olen sanonut ja miettinyt ennen joskus tuossa jälkikäteen, että se talvi oli kyllä jotenkin se tuntui, että se kesti, niin kuin, se oli todella se sielun pimeä yö ja talvi. Että musta tuntui, että se tammi, helmi, maaliskuu siinä kesti niin kuin iäisyyden.
keväällä pikkusen siinä sitten ihan vähän rupesi jotain pientä, saa myös auttaa tämä kirjoittaminen ja pientä, niin kuin, pientä edes siitä ihan, että jotakin sai tehtyä. Ja mähän olin sitten täällä Päijät-Hämeen psykalla, niin kävin sitten lääkärillä juttusilla tilanteesta ja kyllä sitten ohjattiin niin kuin päiväpoli-ohjelmatoimintaan, että käy 3 viikossa siellä niin kuin, jossain niin kuin päivätoiminnassa ja siellä onhan ryhmiä ja muita ja yksilöohjausta ja sitten lopulta siitä puoli vuotta niin työkokeilujen kautta ja näin. Mutta kyllä mä muistan, että kun mä olin niin kuin HIPSin Lahden keskustassa niin kuin Päijät-Hämeen psykiatrisen niin kuin päiväpoliklinikalle HIPSin sinne, siitä, niin kuin, siitä hetkestä 1,5 vuotta aiemmin mä olin vielä fillaroinut aivan niin kuin semmoisessa intopinkeenä kivenheiton päähän kuntokeskuksen ohjaamaan asiakkaat. Ja nyt mä niin kuin laahustin päiväpoliklinikalle, päiväpsykiatrisen poliklinikalle päivätoimintaan. Niin kyllä se oli, kyllä se, niin kuin just se identiteettikriisi siinä, että ei jumalauta, että niin kuin, mitä tässä on niin kuin tapahtui 1,5 vuotta välissä. Niin kyllä sitä, niin kuin, että hyväksy ensinnäkin sen asian, niin kyllä se oli pitkä prosessi. Mitkä oli niitä työkaluja tai ihmisiä tai ihmissuhteita, jotka sitten siitä sun pimeimmästä paikasta vei sua eteenpäin, että sä aloit löytää sitä valoa taas, jotain uutta? No tärkeimpänä on mainittava kyllä oma vaimo. Mä olen hyvin kiitollisessa asemassa ollut siinä, että hänellä riitti ymmärrys. Hän on itsekin kokenut samankaltaisen tilan, eli tietynlaisen ties, että ymmärsi mitä on tapahtumassa tai mitä tässä tapahtuu, miksi toinen muuttuu aika paljon. Tämä on hyvin, miksi aktiivinen, ennen aktiivinen mies makaa sohvalla. Tai on se, niin kuin ei tuu, tai puhuu siitä, että luultavasti en ole elossa enää ensi kesänä ja muuta. Ja niin kuin hänen pitkäjänteisyys siihen, että hän myös jakso valaista uskoa, että niin kuin, ja kun hän tiesi kokemuksesta, että tämä on nyt vaihe, tämä on nyt jotain, mikä nyt pitää käydä läpi, että niin kuin usko, että tämä tekee sulle lopulta, se valo tulee sieltä, niin kyllä hänen niin kuin se päivittäinen puskeminen, niin kuin kerron kirjassakin ja kirjassa myös mun mielestä mielenkiintoista on, kun hän kertoo omalla äänellään vaimoni myös sitten oman näkemyksensä tästä vaiheesta, mitä se oli, niin hänen tuki oli aivan, voisiko sanoa, voin jopa väittää henkeä pelastavalla tasolla. Sitten toki siihen aikaan, mä olin, no oma terapeutti mulla sattui just silleen, että se oli tien toisella puolella ja mä kävin pahimmassa vaiheessa 2 kertaa viikossa. Löytyi hyvä terapeutti, kenen kanssa niin kuin synkkäs heti ja näin, että se sai kiinni just siitä, että miten mun kaltaisen miehen kanssa voidaan saada niin kuin asioita eteenpäin. Mutta muuten mä olin aika ehkä häpeän sanelemana, mä en hirveästi avannut kelle. Ei mun ystäväpiirit ja muutkaan pahimmassa vaiheessa, ei kukaan tiennyt mitä on niin kuin menossa. Mä vaan vetäydyin jotenkin nuolemaan haavojani. Niin sitten vasta ehkä siinä kevään jälkipuoliskolla rupesin ihan lähimmille, että pikkusen valottaa, että minkälainen jakso tässä. Kun tietysti, jos mies häviää, yleensä sosiaalinen kaveri ja pitää yhteyttä ihmisiä, se häviää, kukaan ei kuule mitään, niin kyllä jossain vaiheessa tulee kysymyksiä, että miten siellä menee ja mitäs on duunaillut ja näin. Niin, kyllä mä sitten jossain vaiheessa ihan lähimmille vähän rupesin kertoa, että minkälainen kevät tässä on ollutkin, mutta en ehkä ihan uskaltanut ihan sille täysin realistisesti, mitä se täällä kotona oikeasti oli. En vielä ollut valmis kertomaan. Sekin on niin hauskaa, että se on helpompi kirjoittaa blogiin täysin rehellisesti. Jota siinä hetkessä katsoin datasta, että lukee 10,000 ihmisiä kuukaudessa, niin se on helpompi kirjoittaa sinne, kun sitten vaikka etenkin miespuolisille ystäville kertoa siinä sitten, että no nyt on tämmöinen homma päällä, niin silloin oli ainakin mulle vaikeampi. Mutta joo, kyllä se silloin oli todella pienen piirin ne, että ketä mä niin kuin annoin myöskään tulla auttamaan. En mä oikein suostunut antaa tulla siihen ketään juurikaan muuten kotijoukkoon lisäksi. Mä haluaisin kysyä sulta häpeästä, kun sä kumminkin jaat niin kuin todella avoimesti
sun haasteistas, ja varmasti se ei aika, ja niin kuin kerrotkin, se ei ole aikaisemmin ollut niin, et ole jakanut, ja sitten sä kuvaat sitä, että se on helpompi jakaa siellä blogissa, koska siinä on sellainen tietty etäisyys versus sitten, että jakaa jollekin oikealle ihmiselle, niin voiko sä kertoa vähän sitä, kun sä tuossa kirjassakin mainitsit, että sä oot joutunut häpeän kanssa työskentelemään, niin vähän siitä matkasta, ulos tulemisesta sen kanssa. Joo, häpeä on mulle se mun kryptoniittitunne, mä kutsun sitä näin, eli se kaikista vaikein käsitellä pahin, sen käsitteleminen tai käsittelemättömyys on saanut varmasti eniten mut myös tekemään. Esimerkiksi vaikka käyttämään niin kuin alkoholia niin kuin juomaan siihen, niin kuin, että ei pysty käsittelemään, jos on niin kuin häpeän tunne päällä, että jollakin se on saatava turrutettua. Tulee varmaan lapsuudesta tai tuleekin. Mä olen kasvanut vanhan liiton semmoisessa, ehkä tässä teit virheen. Sekä kotoa että koulussa, niin se oli jotenkin se, että teet virheen, niin se, että se on se, virhe on yhtä, sitten tulee rangaistus ja usein myös tuoda, saatetaan se, että vähän niin muistetaan sitten myös hävetä, häpeä saatan. Ja siitä se on varmasti lähtenyt liikkeelle yhdistettynä siihen niin kuin pelkoon ja sitten sitä niin kuin omia virheitä sitten niin aina automaationa on tullut. Sitten aikuisijälläkin häpeä, ei hittoma mokasin, mikähän rangaistus nyt tulee, ja sitten siitä pelko heti perää. Ja se häpeä on sitten, se oli niin, niin pitkään jo ollut edelleenkin työskentelyä sen kanssa, että se ei jää jotenkin päälle, että jos virheitähän nyt me tehdään ihmiset säännöllisin väliajoin, halusin mä tää emme, joku homma menee vihkoon, vaikka miten olisi ajatellut, että en halua, että tämä menisi nyt hyvin, mutta se ei nyt mene. Vaikka kotona kohtaaminen vaimon kanssa, mä ajattelin, että nyt tulee hyvä keskustelu, ja sitten itse ei pysykään, itsellä menee hermo ensimmäisen 5 minuutin sisällä, ja sitten meneekin ihan perselle, ja siitä tulee taas hirveä häpeä, että vittu, mä olin taas huono. Olin huono mies, perkele, ja siitä sitten se häpeä, niin se ainakin mulla niin kun sit rupeaa purkautua semmoisena niin kun vihaisuutena ja huonotuulisuutena ja semmoisena niin kun puristuksena. Sillä matkalla mä oon päässyt aika paljon eteenpäin siinä, sit varsinkin kylmätään kirjan kanssa esiin. Häpeätyöskentelyä piti tehdä tosi paljon. Kun mä kerron siellä asioita, mitä mä olin ehkä jossain vaiheessa joskus ajatellut, että mä en ikinä niin kuin tuu, että avoimesti kerron paljon kaikesta, mutta niitä tiettyjä asioita mä en avaa. No sit kuitenkin päättiin, että nyt kun tehdään teos, niin sit se tehdään oikeasti se rohkea rehellinen näistä haasteista. Että sitä voisi oikeasti saada jengi sitten, koska ne mä tiedän, että siellä on tosi monessa mökissä sit samankaltaisia haasteita. Niin kyllä siinä sitten, vaikka kirjan suhteen Iltalehden juttu oli iso juttu, Keski-Aukeamon juttu, ja toimittaja tulee, ja ensimmäinen kysymys, kun aloitettiin, istuttiin alas, niin on, että no hei, kerrotko vähän lisää tuossa, kun kerrotko siitä, kun sä oot ollut henkisesti väkivaltainen sun kumppani? Kerrotko tästä lisää? Niin, sehän on niin kuin saman tien niin kuin, tiedätkö, se häpeä semmoisen iskee kuin lekala tuohon otsaan, että no, yritin parhaani näyttää siinä pokerinaamaa, mutta olohan, sehän tuntui niin kuin suoraan, niin kuin olisi joku löynyt kirveellä tuohon. Mutta joo, en mä tiedä, matkalla ollaan, yritän sitä niin kuin jotenkin myös semmoista armoa itseensä kohtaan opetella koko ajan, koska siinä häpeän kierrokassa, se ajaa mut aina vaan, mitä enemmän vellon häpeässä, se ajaa mut aina niin kuin ehkä semmoiseen vihaan. Ja viha ajaa takaisin häpeä, se on semmoinen 8. Ja lopputulos on sitten tosi huono. Sitten, milloin sitten sitä turruttaa päihteellä tai keksii jotain muuta todella impulsiivisesti typerää, että saisi sen kehän katki, niin kuin, mutta huonoilla keinoilla. Niin tämmöinen matka on ollut mulla. Ja mun mielestä on tosi mahtavaa, että sä tuossa kirjassa niin kuin jaat noista asioista, koska niin kuin mun kokemus suomalaisista miehistä on se, että meillä on semmoinen niin kuin
todella iso kollektiivinen, mä voisin sanoa niin kuin kollektiivinen häpeätrauma. Et niin kuin, se on niin kuin, just niin kuin sanoin, että lähes joka pirtissä. Et on se varmaan naisilla yhtä lailla, mutta miehillä musta tuntuu vielä niin kuin ekstrana siitä, että totta kai siinä on niin kuin se ylisukupolvisuus ja se, että esimerkiksi sotien jälkeen niin ei silloin paljon siis voinut puhua eikä parannut puhua, koska kaikki energia piti laittaa uudelleen rakentamiseen. Ja se, että se, jos joku jää niin kuin vellomaan niihin tunteisiin, niin se on niin kuin toisilta pois. Et sit, todennäköisesti sitä on niin kuin, ei mä ajatellut, että häpäisty miehiä niistä tunteista, mutta se on vaan se, että se on ollut vaan pakko. Se on ollut pakko puristaa ne kaikki tunteet johonkin tekemiseen tai sitten siihen kuuluisaan viinaan. Eikä mä sano, että se on niin kuin hyvä juttu, että näin tehdään, mutta se on enemmän vaan se, että näin oli. Kyllä. Ja sitten se on vaan niin kuin jäänyt sitten meidän tänne systeemiin, ja sitten seuraava sukupolvi ajattelee, että no mikäs takia täällä vähän kiristää, iskällä on ollut vähän pinna kireenä, että se on ihan varmaan mulkku äijä vaan. Mutta sitten jos ajattelee, että sen isän isä on just se kaveri, ketä on ollut siellä 17 kesäisenä kivääri kädessä neuvostosotilaita vastaan, niin se on vaan niin meidän systeemissä. Ja sitten mun nähdäkseni häpeän paras lääke on nimenomaan se, että siitä vaan puhutaan. Että avataan se suu. Ja jonkun täytyy sitä tehdä, jonkun täytyy kävellä vähän niin kuin tietää eteenpäin ensiksi. Ja se on rankkaa hommaa. Kyllä, ja omassa maalta ylisukupolvisuutta kans mä oon kiinnostunut hirveästi, ja sit mua on häirinnyt tosi paljon aina, just kun esim. Mun isän suvusta on jotenkin ollut aina niin hiljaisuus. Mä oon udellut ja mä en ole saanut niinku tietoa. Hyvä, tää tiedän about, että paljon mulla on niinku siis setiä ja, tai setä ja tätejä isän puolelta, mutta sitten isän isä on nimenomaan ollut just se 17-vuotiaana siellä kiväärin kädessä neuvostotilata vastaan. Ja sitten mitä siitä, sitten sieltä on tultu kotiin ja sitten on ollut yhtäkkiä viisikakalainen katras tuolla jossa ihan todella köyhissä oloissa ja muuta ja minkälaista se. Et just on saanut vaan tiedon murusia, että on ollut todella rajua ja raffia se elämä. Kovaa kasvatusta ja niin kuin kovaa. Ja sitten siitä sitten seuraava sukupolvi. Ja mulla on ollut myös vähän sama, että onko se vaan mulkku äijä tuo. Että pitkään eli siinä, että kylläpä on vaan tuommoinen äkänen perkele. Että ei tuo naapurin Pertti yhtään ole tuommoinen äkänen vaikuta olevan, koska se on siellä, mistä minä tiedän, mitä siellä kotona on ollut sekään. Mutta vähän sitä katkeruutta. Kunnes sitten itse huomasi toistavan ihan samoja sitten lopulta. Mä 16-vuotiaana on vannonut, musta ikinä tuu samanlaista tommoista niinku äkästä ukkoa. Ei varmasti. Ja sitten kun sä huomaat, ja sitten vähän kotona myös kerrotaan, että kyllä siinä kuule nyt on käynyt niin, että sä toistat tietyissä tilanteissa täysin samoja malleja kuin kotona. Niin kyllä se niinku havahduttaa ja se on kyllä kans aika kova paikka kohdata, mutta se on tosi tärkeä jotenkin kohdata. Ja sit varsinkin tämä kirja on kummuttanut, kyllä mä oon saanut yhteydenottoja esiin suvusta sieltä puolelta just. Et mulla on kerrottu myös lisää, että minkälaista siellä on ollut ja mitä on tapahtunut ja miten ne asiat on mennyt. Se on tosi jotenkin, että semmoinen katkeruus on hävinnyt multa, että vaikka mä tiettyjä tekoja, en vaikka omassa perheen sisällä en niin kuin hyväksy edelleenkään, siinä on ollut vääryyttä, mutta jotenkin, että ymmärtää sen kokonaisuuden, sen ketjun just, mistä se on tullut, eikä ne ole tyhjöstä tullut, ja kukaan ei synnärillä ole silleen, että tämä ihminen on tästä, tämä on nyt sitten, niin ellei ole joku oikeasti niin kuin aivokemiallinen kuin fibaatsi, niin kuin, mutta että ymmärtää sen kokonaisuuden, niin se katkeruus kun häviää ja se ehkä se oma uhrin moodi, että minulle tehtiin sitä, että tuota lapsena ja sitten että niinku, niitä saa surra. Mullakin oli se suruvaihe, katkeruusvaihe, mutta sitten se paino niin hitosti hartioita, kun se jäi niinku päälle. Mutta sitten lopulta, kun rupeaa selvittää ja ymmärtää ja jotenkin myös, että okei, just mitä sä sanoit toi, se on lähtenyt sieltä. Ei ole ollut aikaa eikä mahdollisuuksia millekään tunnetyöskentelylle ollut paljon nyt, vaan yksinkertaisesti selviytyminen on ollut se priorin numero ykkönen. Ja se on sitten edelleen, minä olen osaltaan, minä ja moni meidän sukupolvelainen on vielä maksanut sitä hintaa tietyssä muodossa tai toisessa,
mutta mikä parasta ehkä mua, niin kun, miksi mä teen myös tätä, mitä mä teen, mä pyrin siihen, että meihin se sitten niin jää, että meidän sitten, seuraava sukupolvi ei maksa enää sitä hintaa. Niin se olisi jotenkin tosi semmoinen hieno tavoite. Mä ainakin itse haluan pyrkiä siihen. Joo, se on varmaan niin kuin itsellä ollut se yksi ydinmotivaatio tekijöistä. Niin kuin silloin, kun mulla oli just se 16, ehkä silloin, kun mä menin sinne ensimmäiseen perhekonstellaatiotyöpajaan, tai vähän ennen sitä, kun mä kuulin siitä ja rupetin selvittämään tätä ylisukupolvista teemaa, niin ja kun vaimo tuli raskaaksi, niin mulla tuli jotenkin niin kuin käsin kosketeltavaksi se, että jos mä en katso näitä, niin ne on sit mun pojalla. Sitten se niinku herätti semmoisen, niinku, että okei, tässä on aika paljon niinku lusikoitavaa, mutta et nyt töihin. Ja sitten tietysti se, niinku se sama, että eihän näitä kaikkia voi ikinä lusikoida kokonaan, mutta ainakin tekee niinku parhaansa, että niinku siellä tulee vähemmän sitä materiaalia sille seuraavalle sukupolvelle. Kyllä. Sitten mun mielestä myöskin semmoinen kovin armollinen ajatus myöskin se, että se, mitä meidän aikaisemmat sukupolvet teki, niin ne mahdollisti sen rakentamalla meille näin hienon yhteiskunnan kuin mitä meillä on, jotta sitten seuraavalla sukupolvella on tilaa käsitellä. Esimerkiksi säkin pääsit psykoterapiaan, sama itse olen käynyt kanssa, että oli tilaa mennä sinne, ja oli joku valtio, että antoi tuolta Kelalta tukea siihen, että sä saat mennä sinne, niin ei semmoisia aikaisemmin ollut niin kuin lainkaan saatavilla. Joo, ei todellakaan, ja mulla on niin kuin äärettömän suuri arvostus nimenomaan sitä edellisiä sukupolvia, mitkä on lähtenyt sieltä rakentamaan tätä koko hommaa, että meillä on nyt tämmöinen, näitä etuoikeuksia, mitä meillä on meidän tässä ajassa eläville, että kun rupeaa ahistamaan ja tuntuu, että mieli rupeaa prakaamaan, niin on resursseja. Esim. Silleen, semmoisetkin etuoikeudet, ne ei ole tullut tyhjästä, ne on rakennettu hiellä ja verellä ja kyynillä sieltä kyllä. Ja itse esim. Tykkään olla, on myös mukana esim. Vapaaehtoisessa niin kuin maanpuolustustoiminnassa, MPK:ssa ja muuta, että jotenkin se on myös tosi jotenkin itselle tärkeä arvo myös. Esim. Maanpuolustuksellinen toiminta, toki myös tässä maailman tilanteessa, niin jotenkin erityisesti motivoi olla pitää hyvää taitoa se yllä, mutta jotenkin mä en niin kuin yhtään tykkää siitä tematiikasta, että niin kuin kyräillään vaan mennyttä, että vitsi kun ne oli semmoisia ja tämmöisiä ja silloin ei ymmärretty sitä ja tätä ja tuota ja ne oli vaan semmoisia sille, että mulla tulee aina just sille mieltä, että menkää itse kokeilemaan, että keksikää joku se aikakone ja hypätkää sinne vuoteen 55, niin katsotaan miten se sujuisi itseltä. Että pitää ymmärtää tai yrittää nähdä se kokonaisuus ja sitten keskittyä siihen omaan, että miten minä nyt sitten kontribuoin ja miten minä tästä maailmasta sitten pykälän verran voisin tehdä nyt sitten. Olen kokenut mitä hyvänsä, niin pykälän verran en saisi paremman paikan, niin jotenkin mä näen sen näin. Mä tykkäsin tuosta, mitä sanoit tuossa aikaisemmin, ja mä voisin ehkä ottaa yhden pienen palasen ja vähän mennä sivuraiteille. Kun puhutaan tämmöisestä tietynlaisesta terapiaprosessista ja eheytymisen prosessista, niin se monesti just alkaa siitä, että on lukossa, ja sitten me astutaan tietynlaiseen uhriasetelmaan, että katsotaan sitä, mitä minulle tapahtui, mitä minulle kävi. Ja se on tosi niin kuin vaikea paikka. Me täytyy mennä siihen. Ei semmoista vaihtoehtoa ole, että sä et käy siellä. Mutta sitten se seuraava vaihe, sit kun sä oot tarpeeksi ollut siitä, niin sun tarvii astua siihen tietynlaiseen pahantekijäpaikkaan, jos tulet huppistaralla, mitäs minä tein ja mitä minä teen. Ja sitten ehkä kolmantena me ollaan niin kuin sit ihmisiä. Et me huomataan, että nämä molemmat on meissä. Mutta sitten se, että se moni, ehkä just se, mihin sä osoitit äsken, on just se, että jotkut jää vellomaan, ne jää siihen niin kuin uhriasetelmaan. Ja se on niin kuin tärkeä vaikka käydä, mutta jos sä jäät sinne, niin sun elämä jää niin kuin elämättä. Ja sitten toinen se, että meissä jokaisessa ihmisessä on ne varjot, ne negatiiviset puolet, ne aggressiivisuus, halveksunta, raivo, kaiken näköinen negatiivinen, niin kuin intensiivinen lataus, ihan jokaisessa se on. Kyllä, ja nykykulttuurissa on mun mielestä, mä puhun termillä, olen joskus puhunut elämäntapa uhriutuminen,
se on niin kuin semmoinen, se on niin kuin normi, tai siis jotenkin semmoinen hyväksyttävää, että on joku niin kuin semmoinen normi, että ollaan siihen niin kuin maailman uhreja, muiden ihmisten uhreja, kaiken uhreja, joka päivä vaihtuu vaan se aihe, kenen uhreja tänään ollaan ja minkä uhreja. Ja, mä en usko, että sillä viedään niin kuin mitään niin kuin eteenpäin sit oikeasti, tai rakennetaan. Mä tiedän myös, että esimerkiksi sosiaalisessa mediassa niin valitettavasti sillä keinolla esimerkiksi, jos siinä se usein myös tehdään hyvin provokatiivisen tyyliin, niin saadaan niitä näyttökertoja, kun se video alkaa, että se teki mulle näin, niin sehän rupeaa heti kiinnostaa, kun ihmiset tämmöiset, se draamahan aina kiinnostaa. Niin sitä sitten monet jää sitten myös siinä koukkuun, että heidän koko juttunsa ja some ja kaikki perustuu siihen elämäntapauhriutuun, että he on joka päivä jonkun eri asian tai ihmisen tai tapahtuman uhreja ja he vuodattaa sitä. Ja he on huomannut, että tämähän toimii, tili kasvaa ja näyttökerrot kasvaa. Mutta vaikka jotenkin somekaan, niin jotenkin mun mielestä nykyään se on vaan jotenkin, se on niin normi, että ollaan just jääty jumiin. Ja sitä pidetään, onko se tietty kupla, tietyt piirit, että se on jotenkin mun oikeus. Se on just mun oikeus olla vaan se joka päivä se kaiken uhri ja ilmaista sitä kaikille, miten te olette tehneet minulle pahaa. Niin musta se on jotenkin tosi raskas kuvio. Mä nimenomaan, niin kuin säkin sanoit, niin kun sinne jäädään, niin sinne sitten niin kuin hommahan jää siihen, ei se kehitä mitään. Ja mä voisin sanoa jotain provokatiivista tähän näin, niin jos on olemassa joku asia, mikä on toksinen maskuliinisuus, mitä mä en sitä termiä käytä ja mä en tykkää sitä, mun mielestä on paska termi, muutenkin, niin toi olisi sitten vastapari niin kuin toksista feminiinisyyttä, semmoista niin kuin emotionaalista niin kuin hyväksikäyttöä ja emotionaalista manipulointia siitä, että saa jotain ylimääräistä huomiota sillä, että asettuu uhrin pienemmän aseman, että oi maailma on loukannut minua, oi katsokaa minua. Ja sitten siinä on myöskin semmoinen tosi syvä narsistinen niin kuin elementti, joka se on niin semmoinen, no se on ehkä feminiinisen varjon ilmentymä, ja siitä ei kauheasti puhuta myöskään, niin kuin sosiaalisessa mediassa ainakaan. Joo, ei puhuta, just tuli eilen, mä olin Aito iskelmällä sunnuntain vieraana, ja sitten tietysti mullekin, kun näistä miesaiheista paljon kysellään, ja sitten toimittajat, niin juontajat sitten usein, että nimenomaan, mitä on, just tulee se kysymys, mitä on toksinen maskuliinisuus, ja miten sitä voidaan ehkäistä, tai miten sitä voidaan tehdä, ja niin sitten tuli eilen just sitten Instagramiin tuonne eräältä kuulijalta sitten, niin palautui just, että taas puhuttiin vaan tästä, mutta sitten miten tämä toksinen feminiinisyys, että kun ei sanakaan tullut siitä. Ja sitten itsekin aina sitten, jos sulle heitän kysymyksiä ja muuta, niin siinä aina sitten mennään keskittyä vaan siihen aiheeseen. Ja sitten vaikka samaa mieltä on, että voisi hyvän lähteä laajentamaan, niin me voitaisiin välillä laajentaa tätä keskustelua myös laajemmaksi ja ylipäätään puhua myös tämmöisestä niin kuin ja ihmisyydestä ylipäätään, että ei pelkästään, se on niin kuin sukupuoli termitetty. Ja mua siis kans, mä en toksinen maskuliinisuus, musta se on jotenkin niin puhki veivattu termi, mä en itse tykkää. Mä oon joskus ehkä puhunut siitä sitten jo vuosia sillä sanalla, mutta nykyään mä en pidä itsekään. Ja sanoin sen kyllä tuossa viimeksikin radiohaastiksessa, että en pidä termistä, en käytä, että itse mä puhun. Jotenkin on kypsää ja epäkypsää sen maskuliinisuutta mieluummin tai eheää kuin tämmöistä toksista. Kun sitten nykyään saadaan sieltä, että kaikki on toksista. Vitsi, ihan sama mitä sä vähän vilkaset. Tai niin kuin, että rupeaa tulemaan kysymys, mikä ei olisi toksista kohta. Että se menee sitten siihen, niin se ei taas auta sitten jos ketään. Että entistä ahtaamalle jotenkin me kaikki. Koko ajan kaikki miettii, mikä nyt on toksista. Onkohan tämäkin toksista? Mun mielestä se termi toksinen maskuliinisuus, niin se on, mä oon kutsunut sitä tämmöiseksi niin kuin,
roskakoppa-termiksi, ja mä tarkoitan sillä sitä, että keksitään joku tämmöinen hieno hittitermi, ja sitten sen alle voi niinku sateenvarjon alle voi laittaa ihan mitä vaan. Ja sitten kun se ei sana itse tarkoita enää mitään, niin sitten kun se on niin vettynyt, niin se terminä on vaan se on semmoinen niinku, se on semmoinen niinku lyömäsana haukkuva, vähän semmoinen niinku Hitler-kortti. Niin samantyyppinen. Ja toi on tuota toksista maskuliinisuutta. Sä sanotkin siinä kirjassa just sitä, että Cheekin keikkaa toksista maskuliinisuutta joku toimittaja. Sanoin, se on niin jotenkin absurdia, että saman niin kuin termin alle laitetaan vaikka parisuhde väkivalta tai sitten joku räppi, joka joku vähän isottelee siellä ja esittelee rahaa. Niin se on, niin kuin, se on niin ihan turha termi jo itsessään. Täysin samaa mieltä, että se on just roskoppa-termi. Ja nimenomaan mullekin rupeaa tulemaan, että mä turhaudun, mä kun sitä kysytään, että mitä muutenkin siitä on kysytty tuolla eri mediossa, niin nykyään tuon kyllä aina pyrin tuomaan ilmi sen, että en jotenkin pidä koko termistä. Tai just, että se ei oikein tarkoita mulle. Kun kysytään, että mitä se sitten oikein on, niin sitten tulee just se fiilis itselleenkin, että no, se ei enää oikein tarkoita mitään. Että sitä on niin kuin paukutettu tuolla, varsinkin se lähti tuossa just ehkä 2017, 2018, sitä ruvettiin täällä Suomessakin kolumneissa ja muissa paukuttaa niin helvetisti, että se oli niin kuin joka toisessa niin kuin kolumnissa oli. Että. Ja sitten just Hesarin, se oli kyllä, se oli keikka-arvostelu, olikohan Cheekin jostain Ruisrokista, mutta sekin perustui siihen, että he kehon kieli oli ja he kädet heiluivat kuin tiedätkö, toksisen niin kuin maskuliinisen silleen, come on, se on niin kuin räppikeikka ja niin kuin kädethän siellä nyt heiluu ja sitä nyt, pitäisikö se lavalla olla niin kuin, tiedätkö, Pepe Wilberi silloin, kun sokka irti soi, et, tiedätkö, ihan vaan. Niin kuin, siinäkin oli nimenomaan vääntämä, se huomasi, oli vääntämällä väännetty siitäkin asiasta se haluttu tämä termi repi, ja sekin oli. Siitä se sai kyllä onneksi. Se sai kyllä siitä ihan monelta taholta siitä lausunnosta sitten kyllä noottiakin kyllä, ei sitä allekirjoittaa kyllä. Mä hei voisin palata ihan hetken taaksepäin vielä yhteen juttuun, mikä mä halusin suunnulta sulle heittää pallon, niin sä puhut tuossa sun kirjastas siitä, että sulla on ollut vähän aggression hallintaongelmia, jos on enemmän vähemmän sitten ylisukupolvista taakkaa siellä. Ja mä oon miettinyt tosi paljon sitä, että miltä näyttää terve miehen aggressio. Ja mä heitän tämmöisen niin kuin jutun tähän, mä haluan kuulla sun ajatuksia. Niin kun mä oon miettinyt, mulla on siis molemmat isoisät ollut rintamalla. Ja toinen just itse 17 kesäisenä mennyt sinne vapaaehtoisena. Niin, että se määrä niin kuin maskuliinista raivoa, mitä sä tarvit siellä, on niin kuin, se on niin kuin se äärimmäinen. Susta vaaditaan kaikki. Mm. Että jos sulla on niin kuin sota, tuolta on tulossa vihollinen. Ja sun takanas on sun suku, sun perhe, sun maa. Ja kaikki riippuu siitä, että annaks sä 100% itsestäsi. Sähän tarvit ihan uskomattoman määrän niin kuin vihaa, raivoa, niin kuin selkäyttä, selkäsuoruit, että sä oot siellä. Ja sit sä selviit siellä. Ja sit mitä on, niin kuin kaikki me tiedetään, niin se raja piti. Ne miehet piti sen rajan. Ja siellä on mun mielestä ihan uskomaton määrä niin kuin semmoista suomalaista, kollektiivista, maskuliinista voimaa. Ja sitten mikä se, niin kuin se seuraus on siitä sit ollut, on se, että nämä miehet kaikki traumatisoitu. Enemmän vähemmän. Sota traumatisoi jokaisen ihmisen. Se on vaan niin kuin fakta. Ja sitten ne on tullut kotiin kykenemättömänä integroimaan sitä pelkoa, kauhua, traumaa, varmaan luultavasti sitä väkivaltaa, kuolemaa. Ja sitten se on tehnyt sen, että moni niistä miehistä on sit tursunnut sen väkivallan kotiin omalla käyttäytymisellään, alkoholismilla, jne. Toiset eri tavoin. Ja sitten se seuraava sukupolvi on niin kuin elänyt siinä pelossa, siinä samassa pelossa, missä ne sotilaat eli, kun sitten tuli se sota. Että se periaatteessa se sota eli siinä seuraavassa sukupolvessa. Ja sitten sitä seuraava se sukupolvi oli sitten taas paikassa, jossa ajatellaan, että se miehen viha ja raivo on vain väkivaltaa ja se aiheuttaa vain pelkoa.
kun kysymys on siitä, että tässä on tämmöinen pitkä ketju kipua. Ja nyt me ollaan siinä paikassa, me voidaan niin kuin ehkä katsoa, että ei se meekään. Me tarvitaan tämä viha, raivo johonkin, kunhan me ohjataan se oikeaan paikkaan, ettei se mene sinne perheen sisälle, vaan se menee sinne ulos siihen suojelemiseen ja rajanpitoon ja eteenpäin menemiseen. Miltä tämmöinen niin kuin ajatuskaava sulle kuulostaa? Tuo kuulostaa todella loogiselta ja jotenkin tosi hienosti sanotettu ja siis niin kuin ytimekkäästi, ja uskon, mun mielestä se on just näin. Ja niin kuin tästäkin niin kuin monilla, väitän, että suurimmalla osalla, oman meidänkin sukupolven miehistä, niin sitten on kokemusta jollain tasolla siitä jatkumosta, siitä niin kuin viimeisen aallon, tai sen, niin kuin, onko se nyt sitten kolmas, no joo, niin kuin se on, esimerkiksi mullakin ollut iso isä, sitten isä, nyt olen sitten minä, niin sitten kolmas aalto siinä sitten kokemassa tätä, mitä sieltä on kummunnut, sen, että kun on pitänyt antaa se 100-prosenttinen, kaikki vähän yli-ihmillinenkin vuosi. Ja sitten mulla on toisen äidin puolen ukinkin, äidin puolen suvusta sitten niin kuin toisen ukin veljet oli kaikki tota, ja mummo on toinen veli jäi sinne sitten kaatukin ja monta tuli haavoittuneena. Ja ukinkin yksi veli, niin se oli, kun mä en niin kuin miettinyt monesti, että se oli niin kuin talvisodasta sitten sinne ihan siis Lapin rähinöihin, eli koko helvetin sirkuksen alusta loppuun. Niin mitä se, niin kuin, että 5 vuotta yli, semmoista niin kuin ihan yli-inhimillistä, mitä susta pitää niin kuin repiä irti. Niin onhan se ihan niin kuin todella jotenkin, todella käsittämätöntä, kun miettii, että nyt tarjotettaisiin omalle kohdalle samanlainen 5-vuotinen jakso, että ei kun vaan vamos, niin tästä aggressiosta, niin joo, mä olen nähnyt, miten se, kun se on, mä olen nähnyt, kun nuorena lapsena, että se purkaantuu siellä kotona, saanut osani siitä, ja sitten myös, miten se purkaantuu, kun on paljon, vaikka samanikäisiä kundeja porukoissa, missä luultavasti on sama tilanne kotona. Tai vähän samantyylinen, tai ylipäätään se kulttuuri. Että se purkumekanismi on sitten se väkivalta siellä ja ne rähinät milloin missäkin kulmilla. Jota mä oon elänyt semmoisen sitä elämää. Niin kyllä sitä silloin nuorempana ajattelin, että ei sitä kuitenkaan, että on oppinut jo, että kun on nähnyt, kun se on ollut siellä kotona, mitä ei halua. Sitten on ajatellut vaan, että se on niin helppoa, että kun mä näen, mitä mä en halua, että se on niin helppoa, että sitten mä vaan en tee niin. Mutta sitten, niin kuin mä kirjassa kerron, ehkä se Arin jotenkin aihealue, mistä myös paljon on eniten niin kuin sitten tullut kyselyä ja kiinnostunut niin kuin mediat ja muut, niin on se, että on, kerron siinä rehellisesti siinä kirjassa, että on ollut aggressiivista käytöstä mulla kotona, esimerkiksi vaimooni kohtaan. En ole fyysisesti väkivaltaa käyttänyt, mutta kun kerran 20-vuotiaana olen umpihumala sitä, en muista itse mitään, joka ei ole kyllä mikään tekosyy, mutta olen siis ranteista pitänyt, niin kuin puristanut kyllä niin, että ihan jäljet hänelle siihen jäi. Ja tämmöisiä asioita sitä kantaa sisällä aina. Ja just sen häpeä, että ei jumalauta, että niin kuin, se on niin kuin se pahin, mitä niin kuin, se raja, mitä niin kuin, on aina vannonut, ei ylitä. Että vaikkakin se oli, että puristi ranteista, ei lyönyt, eikä retuuttanut, eikä mitään sen jälkeen. Mutta sitten taas puhutaan henkisestä väkivallasta, joka on usein, mitä kuvataan, niin sehän on paljon piinaavampaa ja pahempaa kuin se fyysinen tapauskohtaista tietenkin, mutta niin kuin kirjassa avaan, että käytin samoja keinoja paljon parisuhteessa, mitä mä olen oppinut omaa kotoa, niin toisen hiljentämistä, mitätöintiä tai semmoista, niin kuin, kun toinen puoliso yrittää kertoa epäkohtia tai omia tunteita ylipäätään, että asioihin, mitkä ei nyt toimi, niin siitä sitten saadaan se aggressio, raivari, ehkä se, nyt kun mä oon jäljittänyt sen, niin se on tullut sitten häpeästä. Eli
kun mulle on kerrottu, että nyt sun käytös X aiheuttaa hänelle niin kuin huonoa mieltä ja pahaa, niin minut on välittömästi vallannut suuri häpeän aalto. Olen huono, olen paska. Ja se on purkaantunut sitten semmoisena defensiivisyytenä, aggressiivisuutena. Ja ehkä siinä, ja sit siinä on tullut semmoinen, että haluaa hiljentää toisen niin kuin, sillä omalla voi niin kuin uhkaavuudella jopa. Ei, ei välttämättä sanallista sille, että nyt hiljaa tämä lyön, tai ei semmoista, vaan ihan vaan, että sä oot niin kuin semmoinen, että okei, joo. Mutta toinen näkee silmistä, että sä oot aivan niin kuin todella aggressiivisessa tilassa, niin kyllähän siinä sitten hiljentää toista. Ja se on tosi, niin kuin, sehän on, se on niin kuin toimimattoman dynamiikkaa kyllä parisuhteessa. Ja kyllä näitä oli vaikea niin kuin avata julki. Kun tietää, että siellä helposti vedetään sit mutkia suoriksi, sitten ajatellaan, että niin, että tämä kaveri retuttelee näköjään vaimonsa pitkin seiniä kotona. Ja sitä leimaa jotenkin itsekin pelkä. Se jos tulee, niin en tiedä, että miten siitä sitten selviää. Mutta ei ole, kyllä ihmiset on sitten näköjään ihan sisäistynyt, mitä siellä lukee siinä kirjassa, että mistä siinä on ollut kyse ja näin. Että ei ole semmoista riepottelua kuitenkaan tullut, että tai vedetty niitä mutkia suoriksi sitä vaimon hakkaa ja ilmentymää ja huutelua ei ole nyt sitten tullut, koska no, se olisi niin kuin täysi faktavirhe. Mutta kuitenkin aggressiivisuus kotona niin on kyllä semmoinen tabuaihe mun mielestä, että kyllä sitä oli tosi vaikea avata, mutta olen iloinen, että sen tein, koska sitten on saanut myös tosi paljon palautetta naisilta ja miehiltä, mutta naisetkin kertoo, että he ymmärtää ehkä miehiä nyt paremmin, kun he ymmärtää, mitä siinä saattaa tapahtua. Miksi se aggressio nousee? Mä haluan kysyä tuosta sulta vielä yhden, mutta mä otan yhden askeleen taaksepäin taas, kun sä oot useamman kerran kuvannut sitä sun häpeä luuppia, mikä sieltä syntyy, niin mun ymmärrys on siitä vielä se, että sen alla on vielä toinen dynamiikka, ja se menee suurin piirtein niin, että häpeä on niin kuin sosiaalinen tunne ja se säätelee meidän käyttäytymistä meidän suhteessa meidän sosiaaliseen ympäristöön. Ja se on todella tärkeä tunne itsessään, koska se on rakentunut niin, että meillä on ollut pieni, siis nyt puhutaan niin kuin satoja tuhansia vuosia taaksepäin ainakin, että meillä on pieni ihmisyhteisö, jonka elinehto on se, että ne pysyy yhdessä, koska ihminen on pienempi kuin vaikka karhu ja jne. Ja haavoittuvampi, että se ryhmä pysyy yhdessä. Ja ryhmästä ulkopuolelle joutuminen tarkoittaa käytännössä kuolemaa, jolloin häpeä säätelee sitä, että millä tavalla sä oot suhteessa siihen ryhmään, että sinua ei hylätä. Ja sitten jos meillä on tosi voimakkaita, sanotaan niin kuin turvattomuuden kokemuksia lapsuudesta, niin sinne jää sellainen tietynlainen häpeä trauma, joka on se tarkoittaa käytännössä tunnetasolla sitä, että minä kuolen, jos mä koen tämän tunteen. Vaikka se ei ole niin kuin tietoinen, mutta se on niin kuin hermostotasolla, sen häpeän alla on kuoleman pelko oikeastaan. Semmoinen niin kuin tosi ydinturvattomuus. Ja sitten mitä sä mun mielestä hienosti kuvaat sitä just, että kun se häpeä tulee, niin sit sulla aktivoituu niin kuin suojamekanismina aggressio. Että sä, koska se kuoleman pelko, se on niin kuin hajottava tunne, niin sä tarvitset jotain. Että sä, tietysti alkoholi on yksi niin kuin lääke siihen, mutta niin kuin tiedät, että siinä on niin kuin siinä lääkkeessä on niin kuin kaikki sivujutut. Mutta se aggressio on niin kuin hyvä asia, että se vetää sut pois sieltä johonkin toimintaan edes, koska muuten se olisi liian murskaavaa. Että tietyllä tavalla se häpeän alla on niin kuin aina turvattomuutta. Mutta tämä on tämmöinen niin kuin sivuhuomio, mutta en tiedä, kuulostaako tämä sulle osuvalta? Kyllä kuulostaa, ja tosi hyvä semmoinen taas kiteytys. Mä näitä monesti, ja on näitä itselleni viisaammat mulle myös kertoneet, mutta tosi hyvä kiteytys, ja nimenomaan, miltä se tuntuu. Sitä on sitten vaikea ehkä selittää sille vastapartnerille, mikä tuossa sua nyt sitten raivostutti, kun hän tuot asiana ollut niin, mutta sitten kun itse sisäisesti on kokenut just semmoisen fiiliksen, että kuolee niin kuin tähän paikkaan. Ja sitten mulla kun aktivoituu just se turvattomuus, trauma ja häpeä trauma, mitä luultavammin sieltä
sit varsinkin silloin, kun sitä ei ollut yhtään niin kuin vielä niin kuin tunnistanut eikä käsitellyt, niin mä en enää oikein nähnyt edes mun edessäni. Että sitten varsinkin, jos toinen alkoi niin kuin kiihtymään ja ääni korottumaan, että menee esimerkiksi huutoriitelyksi jopa tai vähän sen tyyliseksi, niin sehän niin kuin vaan lisää sitä omaa. Ja mulle kävi niin, että mä en enää tunnistanut oikein enää kukaan mun edessä. Mä en niin kuin nähnyt mun vaimoa enää siinä, vaan mä näen jotain muuta. Luultavasti ehkä sin historiaan liittyvää henkilöä tai muuta, jotain mähmästä. Mä näen vaan niin kuin uhkan. Eli omasta vaimosta, rakkaamasta ihmisestä, joka todella ei oikeasti ole uhka itselleni, niin sen sisäisen, tuntuu, että 2 millisekunnissa käy on prosessin tuloksena, niin mä näen hänet semmoisena minun henkeäni uhkaavana tekijänä. Niin se oli todella hurjaa jotenkin ne kokemukset ja ne. Ja sitten se oma niin kuin, mihin tilaan siinä menee, niin se on niin kuin, tosi niin kuin, hurja ja syvä kokemus ja semmoinen. Tosi myös, ja sitten sen jälkeen, kun sä vähän, sit oppi vähän niin kuin, rauhoittumaan ja otti sen oma aikalisän ja hermoston alas, ja, tai siis laskikierroksia, ja sitten tuntui niin kuin, avautua silmät, sitten taas näki niin kuin, jopa jo. Näki taas se ympäristö ja näki sen toisen. Niin sitten siinä on fiilis, että olisi niin kuin maratonin juossut. Se oli niin voimallinen jotenkin aina se kohtaus, kun se tuli. Ja varmasti just, miten sä kerroit, että semmoinen prosessi siinä niin kuin 3 sekunnissa aina kävi läpi. Ja se on just nimenomaan, mitä mä ymmärrän niin kuin hermoston toiminnasta, niin se on niin kuin susta otetaan kaikki mehut irti niin kuin hetkeksi, ja sitten susta vedetään niin kuin kaikki mehut nollaan myöskin. Et se on niin kuin hermostollinen sahaaminen ylös alas, joka niin kuin pistää semmoisen niin kuin koko keho tilttiin. Ja se vaikuttaa just niin kuin aivojen etuaivoluokan toimintaan, että se niin kuin vaan sumenee, se vaan niin kuin poistuu. Et tietysti niin kuin tässä ei mitään, että mä en halua missään kohtaa, että kuulijat ajattelee, että olisi niin kuin, että mä puolustelisin miesten esimerkiksi väkivaltaa parisuhteista. Mä vaan haluan niin kuvata sitä, että sillä on tietynlainen fysiologinen mekanismi siitä, ja sillä on aina ja enemmän ja vähemmän traumatausta, mutta sitten se ei poista missään kohtaa sitä vastuuta, että se on jokaisen miehen niin kuin tehtävä käydä läpi ne oma paskas, ettei se niin kuin liiku eteenpäin. Mutta ehkä viimeisenä tähän aiheena ja kysymyksenä on sulle, että kun sä nostit noinkin tabun aiheen pintaan tuossa, mitä mä en ole kauheasti miesten esiltä niin kuin nähnyt. On nyt jotain niin kuin lyömätön linja, mä tiedän, että semmoinen on Suomessa, ja tehdään terapiaa niin kuin väkivaltaisten miesten kanssa, mutta mä en ole tavannut aikaisemmin, että joku mies kertoo itse siitä, vaikka sä nyt et ole lyönyt, mutta et oot ollut aggressiivinen, niin mitä sen jälkeen, kun näin on tapahtunut, niin voiko mies parantua siitä, voidaanko me saada anteeksiantoa, mikä on seuraava askel siitä? No kyllä mun mielestä voi. Se on nimenomaan, ja mä oon samaa mieltä, ja niin kuin sanon kirjassakin, että niin kuin korostuu se vastuu, että kun sä tunnistat ja tunnustat myös sen, että nyt on tämmöinen mekanismi itsellä rakentunut, ja se, että mitä mä teen sille asialle. Monilla meistä on kokemusta sitten kasvaa ympäristössä, missä sillä asialle ei ole tehty mitään. Ja se on niin kuin vaan, ehkä se vuosi vuodelta jään myötä saattaa ottaa vain kierroksia, lisäkierroksia. Niin ensinnäkin poistaa siitä se jotenkin se stigma, että sitä ei haudota. Oli se asia kuin asia, mitä enemmän se on tabu ja semmoinen häpeäpaalun niin kuin syy, niin mun mielestä se vaan kasvaa, se saa voimaa se, niin kuin se itse, vaikka just se aggressiivisuus kotona. Sitten kun mulle tulee vaikka somessa 100 kommentteja viikossa, niin siellä sitten on niin yleistä, naisetkin kertoo, että kun oma ukko kimpaantuu, aina kun yritän jutella jostain vähän vakavammasta, niin on suorastaan niin kuin aggressio vastassa, defenssi. Käy just toi sun kertoma luultavasti toi reaktio. Se on niin tavallista, ja mitä on kuullut sitten ihan lähipiiristäkin ja muutakin, että hirmu tosi tavallinen asia, mikä totta kai nimenomaan se ei ole hyväksyttävää, se on niin kuin, tai just, että henkisen väkivallan ja muuten kaiken muodon väkivallan käyttöhän ei kuulu parisuhteeseen eikä mihinkään kotiin, ja sille pitää tehdä jotain. Niin kyllä mun mielestä sitten ottaa sen, että vastuun, että miehenä, että hei, nyt mulla on rakentunut tämmönen, mitä mä teen tälle, no luultavasti en halua olla
aggressiivinen ja esimerkiksi henkisesti väkivaltainen tai saatikka fyysisesti väkivaltainen mun kumppanille. Kukaan, mä väitän, että kukaan ei halua olla sitä. Se, koska se on myös miesten maailmassa, niin se vaimonhakkaajan kautta muuten se kotiriehujan stigma, niin sehän on yksi semmoinen, puhutaan, että siellä mennään sinne alakastiin sinne, että niin kuin halveksunnat syljetään päälle. Ja siksihän se on tabu myös miesten osalta, koska pelätään sitä, ehkä just sitä, että ryhmästä tai tämmöistä yhteisöstä suljetaan pois sinne metsään yksin, että mene sinne ja vedä itsesi jojoon ja pysy siellä. Niin mun mielestä nimenomaan avoimuus ja sitten lisätä ymmärrystä ihmisiä niin kuin puhumaan, ammattilaisia puhumaan, esimerkiksi mitä sä just avasit tätä. Se ei synny tyhjiöstä nää. Siellä on aina joku systeemi. Ja tässä suomalaisten miesten osalta aika monella se on se aika samankaltainen se rytmi sieltä tai se systeemi, mikä siitä. Mistä se tulee? Ja tärkeintä, että mitä sille voidaan tehdä. Ja voidaan tehdä ihan hirveästi. Ja ainakin itse koen, että on tullut asiasta tosi paljon eteenpäin. Totta kai tässä vielä niin kuin matkaa ja opeteltavaa niin kuin elämänmittainen prosessi. Ja haluaakin kehittyä ihmisenä sekä kotona että muissa sosiaalisissa ympäristöissä. Mutta vaikka oma historia, niin sehän ei pääse, sen ei aina määrittää sun tulevaisuutta. Et vaikka olisi tapahtunut mitä, niin sulla on voima. Ja mä sanoisin myös vastuu kääntää se. Että sä autoakaan ajaa eteenpäin katsomalla peräpeiliin, vaan sä katot sinne. Että mitä mä teen tänään, että tämä sama kaava ei toistu taas tänäänkin. Jotenkin ehkä se on siinä se. Että mä kunnioitan ainakin ihmisiä, ketkä, mitä, ihan sama mitä siellä on taustalla, about-teralla, tietysti jotkut ehkä tietyt, vaikka lapsin kohdistuvat tai muut, tietynlaiset teot, niin ne jotenkin menee sille, että en niin kuin omaan, vähän niin kuin omaan semmoisen moraalin hyväksymisen, että pystyykö niin kuin vaikka miten he muuttasivat linjaansa, niin alkaa olla vähän sen rajoilla, mutta että näin, jos puhutaan vaikka miesten, että miten kotona on ollut aggressiivisuutta ja muuta, niin pääpaino mulla ainakin, kyllä mä kunnioitan sitten heitä, ketkä ottaa vastuun, toteaa, että näin on ollut, se on ollut väärin, ja nyt mä otan vastuun, että mä haen sitten vaikka apua ja muuta, että mä muutan sen suunnan. Niin kyllä mun mielestä sieltä ihan täysin oikeus tulla valoon ja kertoa myös ääneen, että näin on ollut. Ja mun mielestä tuossa niin kuin kuvasit tietynlaisen mun mielestä niin kuin positiivisen maskuliinisen arkkityypin. Eli on mies, joka suostuu katsomaan omaa varjoaan, katsoo sitä, mitä on tullut tehtyä ja tekee kaiken tarpeellisensa itsensä muuttamiseksi ja myöskin ulkon käyttäytymisen muuttamiseksi, että olisi terveempi, turvallisempi ja niin kuin integroituneempi mies. Et se on niin kuin mun mielestä sitä niin kuin suomalaisen suoraselkäisyyden niin kuin semmoinen ydin. Ja se täytyy tietyllä tavalla kääntyä sisäänpäin. Et se ei riitä, että me ollaan semmoisen sisukas suomalainen mies, mikä on niin kuin tosi mahtavaa, että sä teet ne kaikki hommas ja pidät sanas, mutta sitten meidän täytyy myös kääntää se sama sisu meidän sisäänpäin ja kasvaa niin kuin sitä kautta. Kyllä, todellakin erittäin hyvin sanotettu. Ja sitten multakin kysytään monesti, että saako mies enää olla mies? Saako olla perinteinen, halkoja hakkaava, hirvimetsällä käyvä isäntä? Niin kyllä mun mielestä saa olla, ja siinä ei ole niin kuin mitään vikaa. Ja niin kuin, todellakin se oman miehuuden ilmentäminen niin kauan, kun se ei niin sanotusti vie oikeutta muilta toteuttaa sitä omalla tavallaan, niin mun mielestä se on täysin niin kuin, mulla on välillä vähän, välillä jännäkin se kysymys, että saako nykyään enää olla mies. Mä välillä vähän hämmennyn sitten, kun sitä kysytään, no naistoimittajatkin sitä usein kysyy, niin mä välillä hämmennynkin, että mitä sillä niin kuin tarkoitetaan, että onko se sitten sitä, että nykyään tosi paljon informaatiotulva ja muu tulee sitä, että tämmöinen on oikea mies. Vähän tulee se liberaali uutta, mikä haluaa purkaa kaikki, voisiko se on perinteisemmä, että sitten nyt on noussut taas vähän niin kuin vastareaktiona. Sitten vähän sieltä, niin kuin, että
vastareaktiona, että just nämä someen, että no perusnimi aina heitetään Andrew Tate, vähän alkaa itteni kyllästyttää, että aina se sama nimi, mutta paljon muutakin niin vastavoimaa, vanhat perinteiset arvot ja sitten ehkä ne on viety vielä semmoiselle jenkkitasolle, että siellä on aina ne Bugatit ja grindaa ja hustlaa ja on miljonääri 25-vuotiaana ja muuta ja todelle mies niin kuin providaa perheelle ja muuta, niin varmaan aika hämmentävää sitten vaikka olla sitten 20- tai 20-vuotias nuori mies tässä ajassa, kun aika paljon tulee sitä infoa, että tällainen on oikeanlainen mies ja miehuus, niin välillä huolestuttaakin, että miten hämmentävää se onkaan, kun aikuisetkin miehet alkaa musta tuntua, että ne on välillä vähän ihmeessä, että mitäs helvettiä tässä nyt pitäisi sitten, mikä se nyt on oikein. Ja mun mielestä mahtavaa, että sä teet sun työtäsi, koska mun mielestä sä oot yksi palikka siinä, minkä mä näen niin kuin ratkaisuksi, on se, että me täytyy vaan käydä avoimesti keskusteluja siitä, että mitä on olla mies ja mitä on ne terveet miehen mallit, mitä ne on ne epäterveet miehen mallit ja erottaa ne jyvät akenoista. Palataan tietynlaisen semmoisen niin kuin terveen maskuliinisen arkkityypin äärelle. Ja se on epäselvä, ei me tiedetä sitä, et sä tiedä sitä, en mäkään tiedä sitä, mutta askeleita eteenpäin. Ja tosiaan miehen mitta, kuinka vapaudun trauman kahleista, kirja löytyy linkeistä. Käykää seuraamassa Tuomoa tuolla sosiaalisen median puolella. Mun mielestä hän tekee todella hienoa työtä tämän teeman äärellä. Ja kiitos, kun tulit hei mun podcastiin vieras. Oli tosi kiva jutella sun kanssa. Kiitos Viljami. Ja pakko sanoa, että äärettömän huomaa, että olet myös ammatti-ihmisiä tämän asian suhteen ja näihin liittyen, koska oli jotenkin niin kuin, tämä oli todella jotenkin voimaannuttava päivän aloitus mulle tähän päivään. Niin kuin, tosi semmoisia hyviä kiteytyksiä, ihan niin kuin pitkästä aikaa semmoisia, että ai niin, näin se on. Kiitos. Oli siis todella inspiroiva. Hei, mahtavaa. Ja hei, kaikkea hyvää Tuomo, sun syksyn jatkoos. Samoin sinulle. Kiitos.